Onko sulla Porsche? Ei. Pitäis olla. No, mäpä kerron. Biisimuodossa. Biisi, joka on näin. Miksi sulla ois Porsche? No, sehän on rahan hukkaa. Ostaa parempi auto, vaikka Tesla tai jopa Subaru. Mikä tahansa auto parempi, Porschea on myöskin. Vaikka Skoda tai joku halvempi auto, vaikka Lamborghini. Kyllä on halvempi sekin. Minä tajusin, et ostin väärän auton. Kun minä tajusin, et ostin Porschen. Minulla on 2 Porschea kaupan. Jos haluat ostaa, et saa. Porscheja löytyy muillakin kuin minulla. Mutta yritän päin ostaa hieno Porsche. Mahdotonta on. Porsche ei oo arvostettu auto koskaan. Parempi auto on vaikka Tesla. Parempi auto Tesla on, mutta se on halvempi kuin Porsche. Ihan surkea Porsche. Kun sinä tajuat ostaa Porsche, niin et enää kaadu sitä myöhemmin. Oh yeah. Ainut asia, mikä Porschen ostamisen jälkeen tulee sun perään on. Porschen ostajalle tiedoksi, että ei kannata. He on rahan hukkaa ja on halvemmalla. Porschen ostajalle kannattaisi ostaa joku muu auto kuin Porsche, joka ei oo hyvä. Tesla on parempia autoja on vaikka sähkövaatteimia. Tesla on parempia autoja on kuin Porsche. Volkaritkin parempia on pienesti. Porsche on parempia kuin Volkari tai... No, se on toisinpäin. Subarut parempia autoja on. Subarut parempia Subarut. Porsche on huono. Audit on parempia, Porsche on huonompia. Ne on hitaampia ja takamoottorisia. Siis miksi? Jaguar. Tajus. Tehdä autosta etumoottorisia, mikä on parempi. Ja Lamborghini teki niistä keskimoottorisia, mikä on vielä parempi. Mutta Porsche teki niistä takamoottorisia. On hyvänen aika. Siksi tuossa ne maksaa vieläpä niin paljon. Porsche parempia ei oo. Volkari parempia on. Porsche huonoja on. Subarut parempia kuin Porsche.